Ei mennyt montaa päivää, niin iski korona. Yksi veto ja kotiin, näinhän se on. Pistetään sitä aamu nyt käyntiin sillä, että mä lähden röökille. Se on taas laukku pakattu kauden ensimmäistä harjoitusleiriä varten ja työt on aloitettu kohti kesää 2023. Ollaan tässä matkalla tosiaan Helsinkiin Alppimäen leirille, samaan paikkaan missä oltiin viimekin syksynä leirillä. Niin kuin mä viime kaudenkin alussa puhuin, niin mulla semmosena isona pidemmän ajan tavoitteena on olympiavuosi 2024. Ja sitä kohti liikuttuessa, niin tämän kauden merkitystä ei voi oikein vähätellä. Että tälle kaudelle nyt on yhdeksi päätavoitteeksi asetettu MM-kisat Budapestissa ja siellä mä haluan olla kisaamassa mukana. Joten ei muuta kuin jatketaan hommia ja tervetuloa vlogiin. Leiriporukka pääsi osallistumaan yhteen tutkimukseen, missä tutkitaan noita korkean paikan harjoittelun hyötyjä. Nytkin tämäkin leiri tosiaan ollaan Alppimajoissa, jotka niinku simuloi sitä, että oltaisiin vuoristoleirillä. Jos et tiedä, mistä mä puhun, niin käy katsoa mun edellinen vlogi. Mä siinä selitän, että mitä nämä Alppimajat oikein on ja miten nämä toimii. Mutta tosiaan siihen tutkimukseen kuuluu se, että me saadaan punasolumassa mittaus, mikä on niinku kaikkein konkreettisin tapa mitata sitä Alppimajassa saatua hyötyä. Se on vähän semmoinen kallis testi, että mä käyn sitä kovin monesti päässyt tekemään, mutta nyt on tosi hyvä, kun tämän tutkimuksen kautta pääsee sitten tekemään, niin pääsee näkemään sitten vähän hyötyjä, tulee tähän leirin alkuun ja sitten leirin loppuun tulee se mittaus. Ja se tutkimus tosiaan tehdään silleen, että laitetaan semmoinen tuubi suuhun ja hengitellään häkää silleen, olisikohan se yhden tai kahden tupakin verran. Eli pistetään sitä aamu nyt käyntiin sillä, että mä lähden röökille. Päivällä kympin lenkki ulkona ja nyt sitten 8 kilometrin lenkki täällä treenihuoneessa, joka on tosiaan laitettu, mitä semmoinen korkeus näyttää. 2000 metriä näyttää korkeus tähän, että mulla oli silleen pieniä käynnistysvaikeuksia tähän harjoituskauteen lähtiessä, että no siinä ylimenokauden off-seasonin vietti aika ihan normaalisti, että tehtiin siinä roadtrippi Lofoteille. Mut sit kun piti alkaa taas harjoittelemaan kunnolla, niin mulla tuli heti semmosia pieniä jalkavaivoja. Ei silleen mitään vakavaa, että se saatiin kyllä nopeasti hallintaan siitä, mutta se siis siirsi sitä harjoituskauden aloittamista pikkusen myöhemmäksi. Ja sit kun päästäis aloittamaan uudestaan kunnolla, niin ei mennyt montaa päivää, niin iski korona. Aika silleen lievillä oireilla, mutta totta kai se vaatii sen aikansa siihen, että
otettiin niinku rauhassa se, että niinku varmasti on turvallista aloittaa taas harjoitteleminen. Pikkusen silleen turhauttava syksy, tosiaan ei mitään isoja vastoinkäymisiä, mutta just oli silleen, no niin, nyt lähtee treenit käyntiin ja ei pystykään, jalka pikkusen kipeytyy. No niin, nyt lähtee treenit käyntiin, ei pystykään, nyt ollaan kipeänä sitten. Että, mutta nyt on sitten taas se, että nyt pääsee sitten toivottavasti taas hyvään treenirytmiin kiinni ja tästä niinku on kyllä semmoinen tosi kova motivaatio tähän treenikauteen lähtiessä. Ei, että täällähän pestopasta tuoksuu. Tähän kun kotona olisi. Joo, mä just puhuttiinkin tossa, että mun tää ruoanlaitto skaala vaihtelee sitä jauhelijakastikkeesta pestopastaan, niin se on kun kotiin tulisi nyt. Väsyttämänä kauppaan ja tässä nyt yleisön pyynnöstä tulee sitten tämmönen ostosten esittely, että mitä meidän taloudessa täällä oikein kuluu. Eli lähdetään tästä. Ja ensimmäisenä meillä löytyy sitä salaattitarpeet, sitten vähän raejuustoa puuron päälle ja löytyy itse puuroakin ja sitten leivän päälle kinkkuun ja juustoa. Ja sitten tässä on näistä mä teen huomenna sitten jauhelijakastikkeen näistä. Pastaa meille jo onkin ja tässä on vähän pyykinpesuainetta ja siinä oli nämä niin kuin meidän yleiset tavarat ja sitten itselleni välipalaksi siitä vähän riisifruttia ja ei tästä myöskään pärjää ilman vähän kokista ja on pätkistä ja on priimelesi. Et joo, semmonen ostosko se tällä kertaa. Videohommia kun tehnyt pitkään, niin siinä harjaantuu semmoinen tietynlainen silmä, miten katsoo videoita ja mitä esimerkiksi huomaa elokuvissa. Ja sitten juoksussa semmoinen vastaavanlainen, että minkälainen silmä tässä sitten harjaantuu, on se, että mä kiinnitän huomiota semmoisiin hyviin ylämäkivetopaikkoihin. Että jos jossain on semmoinen pitkä, tasaisesti nouseva, hyvä ylämäki, niin mä oon aina silleen, että vitsi, tossa olisi kyllä hyvä paikka vetää ylämäkiä. Huomenna meillä on ohjelmassa 200 metriä ylämäkiä ja mä lähdin tässä nyt etsimään, että missä löytyisi semmoinen hyvä mäkivetopaikka. Me viime syksynä täällä vedettiin mäkiä siinä Eltsun vieressä. Se oli silleen ihan ok mäki, mutta ehkä pikkusen loivapiirteinen ja vähän alimittainen. Että lähdin tässä nyt tosiaan etsimään, että löytyisikö mitään parempaa. Ja 200 metrin ylämäki on semmoinen, että se kuulostaa silleen simppeliltä, mutta sit kun rupeaa mittailemaan näitä mäkiä, niin se on yllättävän pitkä se 200 metriä ylämäkeen. Kovasti koitin eilen etsiä hyvää paikkaa meille mäkivedoille ja oltiin ajamassa sinne, niin heti siinä matkalla vaan katsoi silleen, no itse asiassa tossa on vähän paremman näköinen, minä sitten toi, että tää nyt on pikkusen semmonen tasaisempi jyrkkyys tossa, että kokonaisuutena paljon parempi. Toivottavasti katsojat ei tunne itseänsä petetyksi, kun minä selviää, että tämä olikin pelkkää kulissia tämä meidän treeni. Yksi veto ja kotiin, näinhän se on. Joo, näinhän se on. Ei uskaltanut jättää puhelinta yhtään pidemmäksi aikaa minnekään kuvaamaan, niin piti kuitenkin vlogille jonkinlaista treenimateriaalia saada, niin näinhän se hoituu. Let's go happy boy, taivassa vapaan. Samanlainen sydämessä. Tulee heitin sen.
että kyllä kelpaa, kun aurinko paistaa. Toi ensimmäinen leiriviikko meni oikeastaan kokonaan silleen, että ei paljon auringossa päästy juoksemaan. Että oikeastaan viikko sitten maanantaina, kun tultiin, niin silloin oli tämmöinen aurinkoinen keli. Mutta sitten muuten koko viikko oli semmoista aika harmaa. Että nyt kyllä pitää nauttia, kun ei tiedä, milloin tulee seuraavan kerran aurinko. Tuossa viruksen jäljiltä tuntui vähän siltä, että kun lähti treenaamaan, että se lähtötason kunto ei ollut mikään silleen hirveän hyvä. Ja varmasti se virus siellä alla tosiaan vaikutti aika paljon siihen. Mutta nyt on silleen tosi mukava, kun on päässyt 2 viikkoa kunnolla treenaamaan, niin huomaa niin kuin se, miten se oma suorituskyky sieltä alkaa hiljalleen löytymään. Ja tuossakin kun tehtiin noi ylämäkivedotkin, niin niissäkin oli silleen mukava, että tavallaan on huomannut, että VK toimii ja nyt siellä ylämäkitreenissäkin sekin alue toimii, niin nyt ei muuta kuin vaan lisää löylyä vaan. No niin, nyt mä esittelen tämän meidän huoneen tämmöistä huipputeknologiaa. Täällä on tämmönen valokaukosäädin, eli nyt täällä on tää huone on tällä hetkellä mun ilta-asetuksella. Eli päivällä mä sitten vaihan valot vähän kirkkaammaksi ja sitten vaihan sävyyn myös kylmemmäksi. Ja kun tulee ilta, niin sitten mä vähennän vähän ton sinisen valon saantia, vaihan sävyn lämpöisemmäksi ja himmennän vähän valoja. Ja sitten kun menee nukkumaan, niin sitten vaan valot pois ja hyvää yötä. Tää on pistetty taas uusi harjoituskausi käyntiin ja tässä meillä Ila kävi vierailemassa doping-testaajat. Ne testas mut ja Topin ja sieltä sitten perinteisesti sai tämmösen tiskirätin, kun oli oikein reipas. Täällä tosiaan leiri etenee ja kuntokin pikkuhiljaa paranee. Ja paina tässä vaiheessa tykkäys videolle ja tilaa kanava ja nähdään ensi vlogissa. Siinä on tää loppuleiri sitten. Moi! Sitten levin kirjees tulee heitin sen.